Morjens kaikille! Tällä kertaa pelaillaan Sly Cooper 2. Ja viime kerralla jäätiin, että meillä jäi yksi tehtävä tässä nyt hoitamatta, niin mennäänpäs hoitamaan se. No tosiaan, viime kerralla toi karhu vähän häiritsi meitä, mutta ei se mitään. Ja olisi häirinyt, kun se auttoi meitä, se oli ihan kiltti karhu, kun mä muistan, kun sen harmaa karhu kasvoi, vai mikä se on se tehtävä, mä ihan muistan sen nimen. Mennään me ylös sinne majakkaan ja se tehtävä, ja sitten selvä huijataan se. Älä bugaa! Ääni bugaa, mutta älä sitten, eikö se ole hoitaa se meistä suuri kisat sitten. Riippuu miten nopea olen tässä pelissä. Taas ollaan meni ääni tekee. Sen pitää sen just nyt kuvauksilla sen äänen tehdä sitä. Miks sen pitää? Joo. Ala taas ääni palaa, ääni palaa. Jos kun ollaan kuvaamaan, niin alkaa ääni tekemään semmoista tyhmää juttua. Mä en tiedä miksi. Noniin. Mitä mä tein? Kyllä mä tein jossakin uutta maailman glitchiä. Mä en tiedä. Onko joku outo tyyppi? Mä en tiedä. En mä outo tyyppi, mutta miksi mä tein tolleen? Et siinä kesti vähän pitkään. Miksi mä tein? Tosiaan nyt päästiin tämmösen lentojuttuun ja mä en oo tosiaan outo, mutta ihmiset ei ole tommoista hypettä, en tiedä. Mut nyt lennetään näköjään Kanadaan, miten päästä pesälle, jossa on vihaisia kanankoja ja mennään hankkimaan kanan, mennään hankkimaan kanan kotkan muna, niin kuin nyt näemme, niin tuolla kaukana on, mikä se on se? Ai se kanalan kotkan pesä. Kaukanahan se on, mutta ihan tämä. Ja nyt lennetään. Ei pitää olla lalalata. Oli se tuolla se pesä. Ei se kauhean iso ole, mutta ei tarvitsekaan olla. Tuntuu vähän unohtaa se, mutta tosiaan nyt kun tämä kuvaan, niin nyt on melkein 8 olkohokkia. Silloin on niin paljon, että en tiedä, mutta ainakin jonkin verran se on se kello. Hyi! Mä pelkään tämmösiä tilanteita. En pelkää. Laskin sen vaan alas sen kuvauksen. Voi ei. Tää tilanne on kauhea, mutta ei paha. Nyt onneksi tää on niin helposti vertona läpi, niin ei mun tarvitse paljon. Mitä vaivaa siihen. Se on kiivetä äkkiä ja siinä on ylös kotkan muna. Eli kanan kotkan muna. Miten mä nyt sen haluan sanoa. Ja tosiaan voitais samalla kun tämä yksiltä on tehty, niin sitten voitaisiin vielä hankkia siihen rahat siihen kelloon, tai mikä se on se heräyskello, mikä tarvitaan siinä operaatiossa seuraavalla kerralla. Tämä kohta me käytiin viime jaksossa, oliko, ei viime jaksossa vaan, voi vitsi! Ei juuta sen aloittaa alusta, mutta toi oli vähän kyllä
Mut minä sitten vielä se heräyskello kerää sen rahat. Koska minä olen niin rahan ahne, koska en mä nyt halua tästä kauhean lyhyttä videoa tehdä. Mä haluan vähän taas pituuta tähän videoon. Koska sitten on operaatiossa kaikki valmiina, että sitten ei tarvitse olla silleen, että miten kuin jokin puoli tuntia jotakin semmoista, että jos mä nyt saan sen sitten nyt, mun tulee se operaation ilmoitus jollekin muus. Nyt mä juoksen, koska ei ole, koska haluan ehtiä vielä tehdä muuta tässä pelissä. Nyt tulee sitten operaation tehtävän. Juusa. Metsuriks. Tosiaan, mutta me nyt katsomaan paljonko se, että paljon se kello maksaa kaupasta. Voit mennä katsoa. Alarm clock. Mä voin ostaa sen. Näin. Saatiin nyt ostettua se kello ja meillä on nyt työrakennusta tää tehtävä täällä, mutta mennäänpä vielä vähän pullohuntille. Mä oon kahden jakson aikana tai aika monen jakson aikana tehnyt pullohuntti, niin vois nyt tehdä vielä toinen pullohuntti tänne maan osalta ja seuraavaksi sitten mennään ja hakataan se jambisoon tämä mustaksi ja sitten päästään suoraan kenttiin. Miten se huomasi mut täältä asti? Mitä ihmettä? No ei se ole ihmeellistä kyllä, jos no, ihan normaalia, että se huomaa. Koska tää on tietenkin tämä. Normaalit se huomaa. Miten te kaikki tuutte tänne? Siis harmo... Karhu? Onko tää harmaa karhu? Mä en ihan muista sen nimeä. Mutta te kaikki ootte yhtäkkiä mun kimpussa. Tai no ei kaikki ole mun kimpussa kyllä lol, mutta... Suuri osa mun kimpussa. Ja tosiaan mä katoin pulloja ja ei enää kauhean monta pulloa tarvitse. Että päästäisiin kassaholviin ja siinä joku me glitchii. Glitchi, jos menee ennen kuvitan kaikkea, mutta mä en ihan usko sitä, että voi tapahtua, että joutuu aloittaa alussa nämä kaikki, mutta minä en usko, että se menee sillä. Minä en usko, että kun mä oon vetänyt sitä vivusta sitä, kun siinä saha terää paikassa piti mennä sinne sisälle, vai mikä paikassa oli kaveri. Sitten kun se laserin veten, niin kun se voi oteta uudestaan, niin sitä ei tapahdu mitään. Elikkä se yksi tubettaja, jota mä oon kattonut, niin katsoin, niin sen logiikka ei ole ehkä ihan oikea, koska ei siinä tapahtunut mitään. Ei vaan tapahtunut. Arvotavaraa. Small nugetti. Onko tää joku kulta nugetti tai joku muu, mä en tiedä. Meillä alamme puhumaan ruoasta, niin mitä nugetit on hyviä. Niin mä oon puhumaan nugeteista, jos nugetit. Ihan samaa. Mä aloin puhumaan ruoasta. Nugetit. Onko ne nugettia? Kultanugetit. Mä haluan kultanugettia syödä. Ehkä ei nyt niin. Gold nugget. Mä en tiedä, onko se niitä perussyövä nugettia vai jotain muuta. Jotain nugettia se hyvin on. En ihan usko itseksi tää mun että onhan väärässä vai oikeassa, mutta... Voi sitten olla jotakin nugettia. Vai eikö se voisi olla nugettia? Missä pullo on? Mä haluaisin...
Ai se on täällä, näin. 4 pulloa vielä ja sitten ollaan saatu tämänkin kentän. Ollaan ehkä tässä kentän päässyt pitemmälle hankkimaan pulloja kuin viimeksi. Mutta ne saattaa olla vähän haastavimpia paikkoja, mistä mä en ole käynyt, koska mä saatan tietää, missä mä en ole käynyt. Mutta silti alkaa vähän muuttumaan vaikeammaksi, mutta mä ajattelin tähän loppuun vetää semmosen pullohuntoksen läjäyksen, koska miksipä ei. Meidän lopussa ohjattiin se kello. Alarm clock, eli se herätyskello. Ja se oli, koska tuossa avautuminen tehtävä. Olisiko se muutenkin ollut? Eikö mennään muuten? Minä nyt haluan tehdä yhden glitchin, jonka varmaan moni Sly Cooperin Sly Cooperien pelaaja tietää. Mut niin mennyt tekemään sen glitsi, vaikka ei. Glitsi tosiaan toimii ihan hyvin. Se on täällä turvapaikan alla kaikkien tietämä glitsi. Ihan helppoa. Se glitsi on tosi helppo. Ei tonne. Mut se oli täällä se glitsi. Sly Cooperin katsojat ei tiedä sitä glitsiä, niin sit ne ei tiedä, mutta tää glitsi varmaan on varmaan aika tunnettu glitsi. Tätä tälleen tässä, että tää glitsaa jos pääsee tonne päälle tää glitsaa. Mut nyt mä lopetan tämän videon tähän. Kiitos kun katsoitte, minä olen Crafty Craftaa. Hei hei.